Morjesta. Kuka sä olet? Ranskosonen. Okei. Okay. Miksi sä pelat Kaarinan nappuloissa? Koska se on mun lempijoukkue. Mitkäs jalkapallossa on hyvä juttu? Jalkapallossa on se hyvä juttu, että kaikki kaverit harrastaa sitä ja siinä saa pelata ilomielessä. Okei, okay, hyvä. Mikä on sun lempijoukkueesi? Lempijoukkue on Juventus. Ketä on sun lempipeluri? Cristiano Ronaldo. Kui se on hyvä peluri? Sen takia jotenkin vaan se on ihan sairaan kiva. Okei. Okay. Mikä on sun tavoite jalkapalloilijana? Tavoite on jalkapalloilijana päästä Suomen edustusjoukkueeseen. Hyvä. Ei muuta kuin mitä sä haluat sanoa kaikille kaanalaisille. Terveisiä. Pelatkaa ilomielessä ja älkää tehkö mitään kampituksia tai mitään muuta. Hyvä. Kiitos.